umpi tunnelissa. Räyhkeästi puhui, hän kieltään kurjaa, kiroten huhui, et pääsi sanoista turvaan, siihen hyvyyden laatikkoon, joka piilee kaverissa, kauniiden tekojen turvastoon, eikä olisi niistä Twitterissa. Sillä umpi oli tunnelissa, hän siellä sen kohtasi. Twitteri oli latingissa, kun pullon avasi. Päässä pimeän tunnelin, josta valoa pilkisti, mut sekin himmeni. Kun veenä kurkkuun lipesi, meni päivä, toinenkin. Twitteri lähti pois, tuli valo takaisin, umpi hänelle tarinoi. Yhdessä käytiin tunnelis, sinä valon sammutit, minun luokseni konttasit, kun puheen kadotit. Hieraisi ummen silmistään ja puhua alkoi, mut pikkukko vierellään häntä siihen opasti. Pullon suussa elää Twitteri. Se sinua virkistää. Äsken tunnelissa kävelit. Sieltä aina valoa pilkistää. Otsa kurttuun vääntäytyy. Kierroon menee suu. Pikku ukko etääntyy. Siitä mies pillastuu. Vai vinoilet sinä peijakas. En eilen nähnyt sua. Oletko ukko? Konstikas, etkä viinaa enää juo. Pilvet kuin ukkonen, ne miestä lähestyi. Mut taivahalla tähtönen, sinne tuiteruus tähdittyi. Niin poistui ukko pikkuinen, tuli tunnelin valoisaks. Mies nukkui hetkosen. Siitä tuli umpi tuttavaksi.